Terve! Mä olen Emma Mattila ja tämän maailmanluokan klassikon Peppi Pitkätossun ohjaaja. Tämä esitys on fanikirje Astrid Lindgrenille, joka on luonut tämmöisen vimmasen anarkistihahmon kuin Peppi Pitkätossun, joka on toiminut esikuvana jo monelle sukupolvelle ja mä toivon, että sitä on sitä jatkossakin. Tarvitaan koväänisiä sankareita, ketkä raivaa tietä tuleville sukupolville. Ja sitä on Peppi pitkä tossu parhaimmillaan. Se ei jää laakereilla ja makaamaan, vaan pistää juhlat pystyyn. Mä haluaisin jotenkin tällä esityksellä kehottaa kaikkia olemaan toista kohti, ettei tehdä ketään yksin, ketään ei kiusata, vaan juhlittaisi myös sitä ystävyyttä, kohtaamista tälleen kliseisesti sanottuna. Ja äh, ei luovuttaisi jotenkin leikistä, ja kirkasotsaisuudesta, vaan pidettäisiin yhtä. Öö, Pepin sanoin, tetterää ja tättärää! tervetuloa teatteriin!